Kun olin lukioikäinen, niin Suomessa oli muodikasta ja suosittua ladata koneelle ponsipadi. Ponsipadi oli semmonen apina, joka kertoi satunnaisia faktoja ja vitsejä ja sitten se ilvehti erinäköisillä huvittavilla eleillä ja sitten siltä saattoi saada musiikkiesityksiäkin. Ja tätä ponzi-padia pystyi sitten säätämään erinäköisillä täpillä. Että jos ei halunnut, että se kertoo vitsejä, niin paino täppää, niin sen sai sitten pois. Ja ihmiset pitivät tätä apinaa semmosena, että se on hauskaa, kun se pyörii siellä alanurkassa. Mutta sitten selviisi, että tämä Ponzi Body oli yhtä epäilyttävä kuin nimensä. Että se on kieltämättä vähän semmoinen, että voi tulla ponsihuijaus nimestä mieleen, että kasku ei nimennyt, että Fringe of Nigeria tai jotain muuta vastaavaa. Tämä ohjelma nimittäin oli Spyware, eli se kopioi sun dataa ja lähetti sitä maailmalle. Ja sen lisäksi se oli niin sanottu advarea, eli se tuuttaisi sulle verkosta väkisin mainontaa. Se, mikä Punsipadissa on mielenkiintoista, on tosiaan se, että tästä tuli sille isoja juridisia vaikeuksia. Ja sen lisäksi tosi monet ihmiset oli semmosia, että vaikka niille kertoo, että se on semmoinen vakoiluohjelma, että se kopioi sun jutut ja siirtää ne eteenpäin, niin moni lataa sen Poncipadin siihen alanurkkaan silti, vaikka se oli ihan vitun rasittava. Ja sitten tietenkin tämä sen juridinen vaikeus meni niin pitkälle, että Pontipadi otettiin kokonaan pois latauksesta ja olemassaolosta suunnilleen vuonna 2008 tai jotain muuta vastaavaa. Nykyään mikään ponchipadin tyyppinen ei enää ratkaisuna menisi kovin hyvin läpi ja me tiedetään se sen takia, että sen tyylisiä yritelmiä on aika paljonkin, että ihmiset voisivat latailla ties mitä. Joka toisella aikuisviihdesivustolla on niitä alakulmatyttöjä ladattavissa mutta ne ei ole semmoisia, että niihin tartutaan nykyään enää. Ja sen takia mun mielestä mielenkiintoista onkin huomata, että tosi moni ihminen on nykyään vähän niin kuin ne kaverit, jotka allataan sitä ponsipadia siihen nurkkaan pyörimään. Et meillä on kaiken maailman TikTokit ja Facebookit ja Twitterit ja muut vastaavat käytössä. Mutta samalla me tiedetään, että vaikka nämä on huolestuttavia asioita, niin aina välistä jotkut asiat niin sanotusti vaipuvat katoamiseen ihan omaan mahdottomuuteensa, ihan syystä ja ansiostaan. Ja kuten jotkut voivat kenties arvata, tämä on analogia, analogia tämän hetken perussuomalaisten tilanteeseen. Me voisimme knoppiviisaustietovisana kysyä, että arvatkaapas mikä puolue on menettänyt 25 prosenttia kannatuspohjastaan vuoden aikana. Ja Tämä on se, mihin on mielestäni soveljasta tarttua, koska jos me nyt katsotaan, että meillä on jatkuvasti näitä kallut niin niissä ne muutokset on pieniä ja ne yleensä menee sen niin sanotun virherajan sisään. Mutta sitten kun meillä on tällainen trendi, niin me tiedetään, että minkään maailman tämmöinen trendimittari, mikään virheraja ei kata 25 prosenttia kannatuskulmasta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että perussuomalaiset on isossa pulassa. Ja sen takia on tosi mielenkiintoista katsoa, että mitä ne tekee nyt, koska se paljastaa aikaa paljon siitä, että miten se puolue toimii. Ja kyllähän se aikamoista apinointia on, mikä nyt tietysti ei ole mikään hirveän iso uutinen, että jo Tony Halme oli semmoinen kunnon muskeliapina, ja sitten hänen tilalleen on tullut miljoona muuta kaveria, josta nyt ehkä Tynkkynen on se kaikista apinamaisin. Tynkynen on vähän niinku jota moni klikkailee, mutta se on vähän niinku tamagotsi. Tulee koittamaan se päivä, kun sitä ei juuri kukaan klikkaa, vaikka jossain vaiheessa oltaisiin tosi suosittuja. Ja se, mihin mä tässä haluankin kiinnittää huomiota, niin on se, että perussuomalaiset puolueena selvästi ei ymmärrä omaa tilannettaan. Eli meillä on tässä tällainen globaali haaste, että esimerkiksi Briteissä menee vaaleja vähän uusiksi sattumalta just samantyyppisten poliittisten ratkaisuiden kautta. Ja perussuomalaiset sen sijaan, että ne lähtisi puuttumaan siihen ydinongelmaan, eli he on Orvon kanssa yhdessä hallituksessa, ja ne tekee käytännössä kokoomuspolitiikkaa, ja se näyttäytyy sillä, että perussuomalaiset olisi rikkonut kaikki niiden vaalilupaukset. Ja sitten samanaikaisesti Orpo on semmoinen lapanen maineltaan ja sitten ihmiset niinku näkee, että de facto Riikka Pura on pääministeri, koska se tekee ne asiat ja se, se on tavallaan se, joka on ottanut sen roolin, että se on niinku de facto pääministeri, vaikka Orpo olisi de jure pääministeri. Ja tämä on tietysti hirveän huono kombo, koska nyt me niinku nähdään se, että... Riikka Purra kantaa vastuun ja ongelman siitä, mikä seuraa siitä, että seurataan itse asiassa Orpon politiikka. Ja sen sijaan, että lähtisi puuttumaan tähän, niin ne lähtee tekemään sitä samaa, olettaen samaa lopputulosta. Ja tämä on tietenkin muuttuneessa ympäristössä aina vähintään epävarma keino. Ja me jossain määrin ruvetaankin nyt näkemään se, että miten huonosti perussuomalaisten puolue kestää aikaa. Ja kyllä tämän ajankeston ja poliittisen pärjäämisen suhteen niin voi katsoa aina pitkillä ja pitkäajan trendeillä. Et esimerkiksi me niin tiedetään ihan suoraan se, että joskus oli joku kohina jostain sukunimilaista. Nykyiset numerot ei edes muista sitä sitten meillä on ollut kaiken näköistä tämmöistä homoavioliittokohua ja muuta. Ja nyt se on enää semmoinen, että ainoastaan kirkkolaiset on niin kiinnostuneita siitä, koska se koskee jotain kirkkopolitiikan kiemuroita. Normaalit ihmiset on aika maalistuneita ja niiden suhde uskontoon on sitä kautta mutkattomampi. Ja tämä johtuu osittain tietenkin myös siitä, että silloin kun mä olin nuori, ja se oli uskonnoton niin se oli vähemmistöä. Ja sitten sulle tavallaan tuutattiin se, että no niin tämä nyt kuuluu tähän meidän kulttuuriin. Ja se näkyy tavallaan kyllä vähän siinä, että kun meillä nykyään joku boomeri puhuu suvivirestä, niin ne aina lähtee derailaamaan sitä keskustelua maahanmuuttajien ja että et maa tavalla ja muuta. Mutta nyt kun nykynuoren tilanne on se, että ne on uskonnottomia niin kuin standardina ja jopa siinä määrin, että uskovaiset nuoret kokevat, että ne on niin kuin se vähemmistö, niin siinä vaiheessa ei ole mitään syytä tavallaan siihen syvään itsepuolustukseen. Ja ne aika mutkattomasti antaa sitten niiden uskovaisten tehdä sitä, mitä ne uskovaiset itse eivät takaisin antaisi. Mikä on mielestäni kaunista, on aina hienostunutta ja hyvää ja ylevää olla parempi kuin vastapuolessa. Siinä ei ole mitään moitittavaa. Mutta tosiaan tämä ajan muuttuminen näkyy siinäkin, että jos me otetaan ihan vaikka vaan tästä parin vuoden takaa näitä erinäköisiä juttuja, niin meillähän oli sen Afrikan tähtikohun yhteydessä se, että tehtiin näitä tällaisia poliittisia työttömän tähtipeliversioita ja muita vastaavia parodioita. Ja se oli sitä aikaa, jolloin tyypit ihan avoimesti fanitti Ormania. Ei, ei taida ihan kauhean vahvasti mennä sillä ihmisellä, joka nyky-Suomessa menisi silleen, että hei, Orban on hyvä, Orban on, Orban on, se, mitä me halutaan tavallaan. Et me ollaan maahanmuuttokriittisiä ja Orban on meidän suurin fucking ystävä. Että vanheni yhtä hyvin kuin se Jussi halla on fanitan kovasti Trumpia. Joo, ei, näillä ihmisillä ei selvästi ole sitä niin sanottua kristallipalloa, aka kykyä nähdä tulevaisuuteen estimoimalla erinäköisiä trendejä ja katsomalla, mitkä on todennäköisiä tapahtumaketjuja ja mitkä on näiden todennäköisiä seurauksia. Ne osaa hakea lyhytjänteisesti huomiota, miettimättä pitkän jänteen seurauksia sille. Ja sen takia niistä saattaa tulla lyhyeksi aikaa joku tällainen menestys, niin kuin ponsipadi. Mutta sitten jossain vaiheessa kaikki vaan tajuaa, että jumalauta, se on häiritsevä tietokoneen käyttöä, hidastavaa, rasittava apina, joka vaan kekkuloi, eikä siitä ole mitään hyötyä. Jossain mielessä on mielenkiintoista, että perussuomalaiset on palanneet jossain määrin juurille, eli me ollaan nähty tavallista enemmän hyvinkin alleviivattua tämmöistä silmään vinkkaamista näihin maahanmuuttokysymyksiin. Et jossain vaiheessahan se näytti siltä, että perussuomalaiset oli niin se vankeja, että ne yritti irrottautua siitä monomania jutusta ja toivat niitä kaikki bensan hintoja ja muita, mutta nehän on palannut alta aika nopeasti, että se ei ole toiminut kauhean hyvin, että se on semmoinen aihe, että ne tietää, että se on vaan kuin heittäisi bensaa liekkeihin, jos tällä hetkellä yrittäisi bensan hinnalla jotenkin vetää politiikkaa eteenpäin. Ja se tavallaan kertoo siitä, että ne tietää, mitä ne on, eli laita oikeistoa. Ja jossain määrin se näkyy siinäkin, että meillä on tähän laita oikeistoon tätä klassista. Define, Define, Define peliä, jota on, jota on aina hupasaa ja samaaikaisesti jotenkin raivostuttavaa seurata. Ne on samanaikaisesti hassua, tyhmää ja tosi ärsyttävää, koska se on, sitä on niin paljon. Se ärsyttävyys tulee ihan vaan siitä tendenssin omaisuudesta ja toisteisuudesta. Ja tässä tietenkin me tiedetään, että ne ensin sanoo, että ei ole määritelmää. Sitten kun annetaan määritelmä, niin se määritelmä ei kelpa. Kuka on tämän määritelmän tehnyt? Mikä on salaliittoteoreetikon tapa katsoa asioita. Ja sitä paitsi, se on määritelmä. Ei määritelmille anneta lähteitä. Korrelaatioille ja niihin liittyville jutuille hankitaan lähteet. Jesus fucking Christ. Ja tämä on niinku kiinnostavaa, koska tämä kertoo sen, että kyllä ne tietää sen, että ne on laita oikeistopuolueen. Ja kun argumentit loppuu, niin tämä tämmöinen määritelmistä vääntäminen alkaa. Ja se onkin jotenkin semmoinen, että ne on jotenkin keksinyt, että kun olet kusessa, niin, niin, define a, define a, define a. Ja sitten tästä me nähdään varsin hyvin se, että meillä on klassiset määritelmät, joita on käytetty vuositolkulla. Ja ne on hyvin eksakti ja niille on ne tiedellähteet, vaikka ei tarvitsisi, niin niille on. Ne. Niin It's not enough. Ja me niin kuin ymmärretään tästä tosi paljon siitä, että mitä se niiden liikehdintä syvässä ytimessään on ja todennäköisesti tulee aina olemaan. Ja me nähdään myöskin se, että kun perussuomalaiset on kusessa, niin ne ajattelee, että nyt palataan ydinasioiden ääreen, jotta tämä meidän ydintukijoukko on mahdollisimman vahva ja hyvä. Ja ne valitsee aina tuon aiheen, eikä jotain muuta, joka kertoo tasan tarkkaan sen, että mitä ne ytimeltään ovat. Ja siinä mielessä kriisit aina paljastaa. Koska esimerkiksi jos meillä on politiikkaa, missä sun täytyy tehdä kipeitä päätöksiä, että leikataanko köyhiltä vai leikataanko rikkailta, niin se kertoo sen arvon, että ketä ollaan valmiita uhraamaan mikä on näkynyt tässä esimerkiksi tässä fibrillaattorikeisissä aika voimakkaasti. En nyt sano, että tämä kertoo jotain syvää ydintä jostain kaikesta yksityisestä sairaanhoidosta. Mä näen tässä tällaisen oireellisen symbolin, joka näkyy siinä, että näitä erilaisia selityksiä ja oikeutuksia näille keisseille rupeaa löytymään. meillä on vähän semmoista henkää, että jokainen ansaitsee niin hyvää sairaanhoitoa kuin rahalla ansaitsee. Että elämä selkeästi ei ole kaikille. Kannattaa miettiä, että missä saa sydänkohtauksen. Toinen asia, mikä on mielestäni erittäin huomion arvoisaa, on se, että nyt kun meillä on ollut tämmöinen eurovaali ja samanaikaisesti tällainen puolueen suosiokriisi, niin se on tuottanut hyvin paljon tämmöistä hyvin mielenkiintoista somesisältöä, jossa selvästi nähdään, että nyt kavereilla lipsahtelee. Ja näitä juttuja katsellessa ei voi olla miettimättä sitä, että olisiko mahdollisesti niin, että tämmöisen hyvin hämärän twiittailun takana olisi hyvin samanlaiset viestintäjärjestelmät mitä Ruotsissa on ollut käytössä, kun siellä ollaan jääty kiinni näistä Ruotsin perusujen trollitehtaista. Nyt sehän on tämmöinen iso kriisi siellä, ja siitäkin on tullut sinne aikamoinen hallintokriisi myös, eli tämä on iso asia. Ja mä näen tavallaan, että kun ne on pulassa, niin niillä on kova tarve käyttää sitä. Ja sitten se yhdistyy vielä näihin eurovaaleihin, jotka on vähän semmoinen, että ilmeisesti ne haluaa heittää sinne EUn puolelle taas vähän ongelmallisia jäseniä, että ne tarvii sen roskaimurin, ettei niille tule mainetappioita. Ja sen näyttää mun mielestä olevan itse asiassa se, että ne ei lähetä sinne sitä niiden parasta kermaa ja parhaita ajattelijoita, vaan ne lähettää sinne EUn puoleen semmosia, jotka on jotenkin tuntemattomampia tai maineeltaan tai tavoiltaan erittäinkin problemaattisia. Ja tykkää dumpata sinne tommosia. Ja tämä kombo on johtanut siihen tosiaan, että ne on ollut aika huolimattomia näiden bottien käytössä ja ne on jotenkin herttasen huonoja. Että et, et tohon ei enää niinku järki riitä käsittämään, että mikä muu selittäisi näitä, että nämä tämmöiset pitkäaikaiset tietynlaiset tilit aktivoituu aina ennen vaaleja ja muuta tällaista. Se on aina vähän semmoinen signaali. Toki mulla itsellänikin on täällä semmoisia, että näkee, että aah, saman kaverin sukkanukke tulee taas ennen vaaleja kommentoimaan, että mä bännin sen edellisissä vaaleissa ja niiden esiriemoissa ja muissa. Että jännä, miten nämä kaverit aina aktivoituukin ennen vaaleja. Ja se muuten vielä voisi onnistua, että ne on ihmiset, jotka on kiinnostuneita vaaleista, mutta sitten kun niihin liittyy aina just tämmöisiä hyvin hämäriä piirteitä, niin johon se alkaa näyttämään erittäin hupsulta. Ja tämä on tietenkin semmoinen, että on, lähinnä semmoinen suspiire, joka vihjaa siihen, että välttämättä puhtaat jauhot ole pussissa. Mutta saa nähdä sitten, että mikä siellä niin pohjimmiltaan on selityksenä tälle silmiinpistävälle trendille, joka tässä nyt on näkynyt. Ja sitten tietysti me voidaan nähdä, että kun ollaan pulassa, niin sitten persulaiset jotenkin ne ei ole ymmärtänyt sitä satua siitä, pikkulinnusta, että kannattaa, milloin kannattaa pitää suu kiinni. Koska ne on lähtenyt aika voimakkaalle hyökkäyslinjalle ja me saatiin ihan oikeesti nähdä jotain niin hupsua, että mä en enää edes tiedä mitä sanoa. Eli kun meillä on taustalla se, että Ottomeri on pitkällisesti ja hyvin pakkomielteisesti vastustanut elokapinaa Ja tässä yhteydessä mä on aina halunnut kieltää Elokapinaa ja muuta niin sitten elokapina tekee tämmöisen alluusio vitsin Ottomerestä sen takia, että Ottomeri on vaarantanut liikenne Tää ajamalla törkeitä ylinopeutta. Ja sitten on ironisesti tehnyt tämmöisen twiitin, joka on ilmiselvä vitsi, koska se on alluusio siitä, mitä Ottomeri on sanonut elokapinasta. Ja se, miten Suomen uutiset reagoi tähän ensin, on se, että no niin, nyt tässä kehotetaan tappamiseen. Ja sitten ne samat kaverit on silleen, että jaa, jos se ei muka ollut tappamisintoa, niin minkä takia elokapina poisti sen twiitin. Tämä on niin kuin argumenttina sitä samaa, kun menisi kysymään sitten herra Persulilta, että mitenkäs ne oli rantasen kadonneet twiitit, että jos ne ei ollut niin kuin väestönvaihtoteoriasta, niin, niin minkä takia se poistin. Että et jos poistaminen on tunnustus, niin näinkö todella interesting, right? Mutta no, tietysti tämä tämmöinen uhriutuminen on muotia heidän keskuudessaan ja Hupsuinhan oli se, että kun mielenosoituksessa oli tikun päässä semmoinen irtopää purrasta, niin ne näki, että sekin on nyt sitä, että halutaan riikalta leikata pää, mikä on siis mielenkiintoinen, koska siis aikaisemminhan oli se kohu siitä, että nyt, nyt leikataan. Ja sitten siinä on tällainen erinäköinen perinne, joka vähän ehkä lieventää sitä. Tuossa tapauksessa niillä oli joku pointti siinä, että ne voi vielä vähän uhriutua. Mutta tässä keisissä niin... Mitä helvettiä? Kuinka epätoivoisia näiden pitää olla, että ne menee tähän? Mulle tulee mieleen lähinnä se suppokohu, missä vihreät nuoret käytti semmoista täysin kulunutta klassikko meemiä, että käännä kyljelle ja työnnä suppo perseensä. Ja siitä vedettiin, että no niin, vastustajaa halutaan niinku malli ja muuta tällaista. Ja joo, nämä tykkää jotenkin kovasti uhriutua täysin naurettavista asioista. Et meillä on jotenkin semmoinen, tynkkynen, joka saattaa maalittaa tunnistettavalla tavalla tavallisia kansalaisia jossain pilkkavideossa. Ja hän reagoi siihen vain, että Ni, niin villarentakin tekee pilakuvia ja niin kuin muuta tällaista. Niin kuin ja et, et, huumori on tärkeä keino ilmasta. Mutta sitten jos vastapuoli käyttää huumoria, niin hän uhriutuu ja tekee siitä ihan suoraa poliittista väkivaltaa. Poliittista väkivaltaa on toisin sanoen se, että joku kuljettaa tikun päässä Riikka Purran nukkeaa, mutta poliittisista väkivaltaisilla fantasioimista ei ole se, kun joku Jussi halla vetää jotain asioita tai Riikka Purra vääntää bang bangia junassa. Että niihin löytyy aina hirveät mitikon, että ei, tämä ei ole oikeaa, ei, ei, ei ole riittävällä vastuulla. Ja sitten sä niin kun näet, että millä järjellä nämä saadaan samalla standardilla mentyä niin, että se, että sulla on tikun päässä poliitikon pää ja siinä ei ole mitään väkivalta kuvausta eikä verta tai mitään. Niin miten tästä saadaan pahempi kuin siitä, että joku tyyppi on silleen, no, no tuliskohan siitä nyt niin kova tuomio, että se on pahempi kuin se hekuma, minkä mä saisin, kun mä ampusin sitä pää. Sillä ei, jumalauta ihmiset oikeesti. Mutta tietysti tällainen liiottelu, niin se on persujen keino, koska niitä on pakko uhriutua. Ja ne itse tekee poliittista väkivaltaa, heitä kohtaan ei juurikaan tehdä mitään poliittista väkivaltaa. That's just fact. Sen takia ne joutuu keksimään. Eli kun oikeita uhkauksia ei tule, niin sitten pitää jotenkin maalata niitä silleen from the scratch. Ja kyllä sitä raavitaankin. Ja tähän yhteyteen niin pitää ensin laittaa se, että meillähän on tämmöinen, sanotaanko, Sebastian Tynkkys-dilemma, missä hän samanaikaisesti pitää suomalaista politiikkaa erittäin mukavana ja turvallisena, kenen mukaan hänen. Ja sitten samanaikaisesti meillä on hirveä poliittinen väkivalta, joka kohdistuu häneen ja hän mielellään kertoo esimerkkejä esimerkiksi siitä, että miten hän mankkaansa on ylitetty varasta ja miten elokapinassa häntä vastaan on hyökätty ja muuta tällaista. Ja sitten me katsotaan, että miten näissä on tapahtunut, niin se on, se on mahdollista tehdä, koska tykkynen on kuvannut ne keisit itse. Ja jos me otetaan ne action palat, jätetään ne turhat tyhjät, tykkynen kävelee ympäriinsä 15 minuuttia, jotta kukaan ei katso sitä koko videota. Jos me katsotaan niistä action paloista se, että mitä niissä tapahtuu, niin me aletaan ymmärtämään, että miten se meno menee. Eli ensinnäkin, kun me aloitetaan tähän tuorein, niin. Hän antoi meille neljänkertaisesti nopeutettua videokuvaa, josta oli äänet otettu pois. Mutta jos sen hidastaa, niin sä näet, että nuo kaverit hymyile. Noilla kavereilla on käsissä esineitä sellaisella tavalla, että ne ei ole mitenkään uhkaavia päinvastoin. Näiden kaikki hyökkäämiseen käytetyt jutut on sitoutuneet sellaisiin asioihin, jotka selvästi ei ole. Niitä lippuja ja muita ei käytetä sellaisella asenteella, että siinä olisi niin kuin voimaa kerättäisiin tai jotain muuta lyöntiä olisi tapahtumassa. Ja ne hymyilee, ja jos niitä huulia lukee, niin ainakin mun silmääni näyttää siltä, että se kauhistuttava huuto, mikä siinä on äänet poistetunnalla alla ollut, niin on se, että anna pusu. Ja ennen kaikkea nämä tyypit kävelee pois ennen kuin polistot tänne kiinni, jolloin me niin kuin nähdään, että ei tässä ei ole mitään konfliktia, jonka poliisi on purkanut, vaan tässä on tilanne, jossa tilanne on purkautunut, ja sen jälkeen poliisi on jostain syystä tehnyt jotain. Ja me niin nähdään, että tämä ei vastaa lainkaan sitä semmoista. Kiitos poliisit, kun pelastitte minut meininkiä, mitä se tynkkynen on siihen liittänyt. Sitten jos me katsotaan sitä mankkavarkauskeissiä, niin Kuka teistä lähtee varastamaan vastapuolen mankkaa etusormella? Oikeasti elokapinalliset malli nukku siellä teillä ja Tynkkynen esti sitä nukkumista sillä, että se huudatti ja kadulla, mikä on itse asiassa melu haitan tuottamista. Ja näihin jotkut järjestyssäännöt saattaisi ihan oikeasti puuttuakin, että kenties se jopa on se rike, mikä siinä on pahimmillaan tapahtunut. Ja täällä on elokapina-aktivistit tukkineet tuon tien ja menneet sinne makaamaan ja nukkumaan. Ja Helsingin poliisi ilmoitti, että he luoda olosuhteet, että voidaan sitten noin vaan siellä makoilla. Ja mä oon nyt täällä kello 4.48. Meinaan pitää niille pienen herättelypuheen. osoittaminen on ainakin toistaiseksi vielä Suomessa ihan laillista. Ja sano Otto Meri mitä tahansa hän haluaa kieltää omalla kadullaan mielenosoittamisen, koska Ottomeri on nimby. Äh, mutta tosiaan me niin nähdään, että kaveri on selkeästi menossa sammuttamaan sitä mankkaa. Ei varastamaan sitä, koska niin kuin kuka varastaa mankan etusormen. Ja päältä, missä on ne nappulat. Me nähdään, minne se on menossa mutta tynkkyselle ei riitä se, että joku tulee näpelöimään hänen mankkaansa, vaan joku yrittää varastaa hänen mankkansa. Sitten on tämä keissi, missä elokapinalliset hyökkäävät hänen kimppuunsa mielenosoituksessa. Tosiaan se video on pitkä ja tylsä, jossa se kävelee todella raivostuttavan pitkään siellä elokapinallisten keskuudessa. Ja sitten kun se itse tapaus tulee, niin Kukaan ei ole mitenkään pelmahtamassa ylös seisomaan tai juoksemassa pois tai agroilemassa muuten. Ja itse asiassa hän niin kuin oikeastaan demookin siinä, että jos häntä olisi yritetty kampata, niin siellä näkyisi jonkinnäköistä liikehdintää ja kulkusuuntia ja muita, joita tässä kamerassa ei näy. Itse asiassa näyttää siltä, että tapahtumassa, jossa on tämmönen hyvin kuuluisa vasemmistolainen räppäri lauleskelemassa. On paljon väkeä ja se on suosittu. Sebastian Tynkkynen tunkee sinne muiden ihmisten keskuuteen ja astuu jonkun ihmisen päälle ja meinaa kompastua siihen. Ja tämän seuraus on se, että Tynkkynen kokee, että häntä vastaan on hyökätty. Eli toisin sanoen Tynkkysen suhde systeemiin on se, että jos sä istut nurmikolla, niin Sebastian Tynkkynen saa vahingossa tai puolitahallisesti tai whatever motiivilla tulla ja potkasta sua naamaan kengällään ja sen jälkeen sua syytetään pahoinpitelystä. Ja tätä ei pysty muokkaamaan oikeastaan miksikään muusta tilannetta. Ja se on kaikki omin silmin helposti nähtävissä se omasta videomateriaalista. Miettikääpä tätä. Tämmöisten ihmisten, kun meidän pitäisi päästä päättämään muiden ihmisten asioista. Niiden rehellisyys on tolla tasolla. No niin. Siellä onkin hyvä poseeraa ja Ja siellä on tää, mikä tää oli? Tää sangrilaa tyyppi. Okei, Joo. Hei. Jo. Jos ette kuitenkaan... Ei oo ok tolleen toisilta, niin... Ei sunkaan osalta.